Heippa taas kaikki, nyt tultiin taas autopelien pariin, eli Cash. Joo. Sen kun vaan ajetaan. Joo, mä sain tästä uuden auto, että aika hieno. Mä ainakin tykkään. Sitten varsinkin kun tää on niin hieno, niin en mä osaa sanoa. Tää on vaan niin hieno. Joo, eli nyt mä voisin näyttää tätä vähän muiltakin. Oho, tuli kolari. Muustakin paikkaa kuin täältä takaa, koska tää ei oikein halua toimia. Eli niinku tällainen. Joo, eli tää on oikeasti aika tosi hieno. Joo, eli no, niin. No, miten sen nyt selittäisi? Niin. No, tää on aina, no mä ainakin jatkossa pelaan tällä, että joo. On tää aika hyvä. Juu, eli mä oon taas pelaamassa. Tässä on niitä turpekki. Mun piti mennä sinne lentokentälle. Vai oliko se vielä tästä? En minä muista. Ei. Mutta ehkä mä nyt menen tänne päin. Joo. Mä oon aika tyytyväinen tästä mun uudesta autosta ja se vaan niinku tuli tässä yksi päivä. Joo, eli mun mielestä tää on tosi hyvä peli ja oho, nyt tuosta tuli auto paskaksi. Paska. No niin. Juu. Eihän tässä muuten voikaan kuin pelata. Niin, no. Oi vitsi! Oho, taidatte vähän rikkoa paikkaa. Mut siitä mä en tykkää, kun näin päästä meitä sisään, vaikka tässä seisoisi vaikka kuinka kauan. Että voisitteko nyt päästä sisään? Niin, sitten. Mennään läpi. Juu, eli tän ennätysnopeus on mulla niinku 260 kilometriä tunnissa. Mä voin näyttää. Noin. Juu, eli en usko, että tällä saa kovempaa vauhtia, mutta no. Pankaa tuonne alas kommenttiin, jos saa. Joo, eli mun yksi luokkakaveri sanoi, että mun pitäisi puhua pelissä, että niin onhan se nyt kivaa, kun kuulee jonkun äänen pelissä, mutta mä en puhunut sen takia peleissä, koska mulla oli aika kurkku kipiä, niin en mä viittinyt, mut nyt ei oo, niin ei muuta. Juu, eli mitä nyt vielä sanois? Oota. No niin, taas jatketaan, eli tuli pieni mainos vaan tuossa välissä, mutta tässä pelissä aina tuollaisia mainoksia aina välissä. Siitä mä en tykkää, että tässä pitää tulla aina noita mainoksia välissä. Juu, eli eihän tässä nyt paljon oo muuta tekemistä kuin Joo, eli tää on tällainen peli ja tällä kertaa mä en pelaa kauaa, kun en mä jaksa. Ja muutenkin mulla on vähän pääkipiä. Oho, nyt iskee paljon lagipikkiä. Ei saa. Huono netti. No mä ajan tuonne ylös sinne varikolle ja lopetan, jos se käy teille.
kun mulla alkaa tulla pää vaan kipeämmäksi tästä pelaamisesta, mutta no siitäkin on aikaa, kun viimeksi tein pelivideoita ja videoita, kun ei tässä ole kauheasti jaksanut, mutta no ei kai se nyt teitä haittaa kauheasti, mutta nyt mä taas alan tekemään vähän. Yritän kyllä nopeammin tehdä näitä videoita. Ui nyt. Iskee niin paljon lakipiikkiä, että törmäilen vaan koko ajan. No missä olisin? Ei, en mä tällaisella nettiyhteydellä voi pelata. Mitäköhän isäntä sanoo, kun mä törmäsin vahingossa autoon? On varmaan aivan rakee. Joo, eli ajetaan auto tänne, näin. Juu, eli se oli nyt siinä. Pankaa alas kommentti, jos te haluatte muun väärin kuin sinisen. Joo, oliko se sininen se meidän auto? Oli se sininen. Niin, pankaa joku muu kommentti, että mikä väri, että mä itse niin pidän sinisestä. Mutta onhan tää vihreäkin aika hieno. Joo. Niin ei muuta, että ensi kerta, että moro.